Tervehdys, mun nimi on Ilkka Kurkela. Meillä on Executive MBA-ohjelman juhlagaala alkamassa tuolla takana olevassa kartanossa. Eiköhän käydä kurkkaamassa, minkälainen meininki siellä on. Aitoja puheita, semmoisia mun mielestä tulee suurella sydämellä ja semmoisia isoja kokemuksia omasta elämästä, niin ne liikuttaa oikein hyviä juttuja. – 2014, tästä se lähtee. Tästä lähtee. Kaikki on mahdollista. Vain taivas on rajana. Näin se menee. Elä unelmaasi! Rohkeudella, yes.